Hei hankinnan ammattilaiset! Tässä videossa katsomme, kuinka aloita tarjouspyyntöjen luomisen Airfaasissa. Aloita painamalla Create RFQ oikealta sivutoiminnoista. Seuraavaksi voit valita, lisätäänkö tämä tarjouspyyntö uuteen vai olemassa olevaan projektiin. Nyt luomme uuden projektin. Lisää yleiset tiedot, projektin nimi, asiakas, projektin viitenumero, aseta projektin tila ja määritä tietoryhmä. Tekijänä sinut lisätään automaattisesti projektin vastuuhenkilöksi. Jos tämä on toimittajaprojekti ja sinä olet asiakas, voit jättää asiakasosion tyhjäksi. Paina tallenna sivun toiminnoista ja sinut ohjataan automaattisesti uuteen projektiin. Ensimmäisenä tehtävänä luodaan uusi tuotelistaus. Paina Create Specification, anna määritykselle nimi ja paina Save napsauta spesifikaation nimeä tai paina Show Lines, mistä näet listauksen. Voit lisätä yksittäisen osan painamalla Add Part. Tämä voi olla olemassa oleva osa Airfast-tuotetietokannastasi tai uusi osa, jonka luot lisäämällä tiedot kuhunkin soluun. Voit rullata oikealle lisätäksesi lisätietoja. Paina Import from BOM lisätäksesi tuoterakenne Airfast-tuotetietokannasta. Voit tarvittaessa muokata tietoja esimerkiksi muuttamalla versiota. Poista tai säilytä tiettyjä rivejä käyttämällä valintaruutuja. Voit lisätä valitut osat spesifikaatioihin painamalla importtia. Voit tuoda tietoja aiemmista tilauksista, tarjouksista tai luokista, jotka olet määrittänyt Airfaasissa. Paina Save ja olet luonut tuotelistauksesi. Jos haluat luoda tuotelistan sellaisten tietojen perusteella, joita ei ole järjestelmässä, voit tuoda sen Excelistä. Voit ladata Airfaas-mallin ja täyttää tuotavat tiedot oikeassa muodossa, tai voit tuoda ja järjestää tiedot Airfaasissa. Nyt tuodaan Excel ja järjestellään se. Valitse avattavasta valikosta sarakkeen otsikko, joka kuvaa parhaiten tietoja. Voit tarkastella kaikkia tietoja vierittämällä oikealle ja aseta kaikkiin sopiva sarakeotsikko. Jos olet määrittänyt Airfaasissa luokat, voit myös varmistaa, että ne on asetettu oikein. Kun olet järjestänyt tiedot, voit painaa Confirm. Seuraavaksi tarkista, että tuoteluettelo on luotu oikein. Pidä tai poista rivejä käyttämällä valintaruutuja. Jos kaikki on OK, paina Import. Muista painaa tallennuspainiketta tallentaaksesi tiedot. Koska tämä on uusi päätuote, voit myös painaa painiketta lisätäksesi nämä osat tietokantaasi. Tämä on nopea ja tehokas tapa lisätä uusia osia ja materiaaliluetteloita tietokantaan tai päivittää olemassa olevia osia ja luoda versioita. Muistiinpanoja ja tiedostoja voidaan myös lisätä toiveidesi mukaan. Voit lisätä tietokannassasi olevaan tuotteeseen huomautuksia, jotka linkitetään automaattisesti osiin. Vastaavasti jos tuote on ostettu tai myyty aiemmin ja siihen liittyy poikkeama, tietoihin voidaan lisätä yhteenveto laatupoikkeamista. Napsauttamalla tiedostopainiketta voit ladata tiedostoja. Täältä näet tiedostot, jotka on jo lisätty tietoihin. Paina uploaderia lisätäksesi muita tiedostoja, esimerkiksi teknisiä piirustuksia. Kun olet tehnyt spesifikaatiot, voit luoda tarjouspyynnön painamalla Create RFQ painiketta. Tässä esimerkissä digitalisoimme asiakkaan lähettämän tarjouspyynnön. Ehkä he ovat lähettäneet sen sähköpostitse ja haluamme lisätä sen Airfaasiin varmistaaksemme, että tietomme on keskitetty yhteen järjestelmään. Valitse valintaruutu Luodaksesi tarjouspyyntö asiakkaan puolesta. Jos lisäsit asiakkaan projektiisi, hänet lisätään automaattisesti. Täytä seuraavaksi tarvittavat tiedot, tarkista listaus ja valitse, haluatko sisällyttää kaikki huomautukset ja poikkeamat. Vieritä sivun alaosaan ja paina Create RFQ. Sinut ohjataan tarjouspyyntösivulle. Jos haluat luoda tarjouksen asiakkaalle, voit painaa kuut sivun oikeasta reunasta. Toivottavasti tämä video on avannut silmiäsi parempaan hankintojen hallintaan. Järjestelmästämme on ilmainen demo, jonka saat ottamalla meihin yhteyttä. Demopyynnön voit tehdä kotisivuillamme airfaas.com. Sivuiltamme löytyy myös lisätietoa, hinnasto ja blogeja aiheeseen liittyen.